Seuraavaksi pyydän tänne Matias Valtosen. Ole hyvä. Joo, rukoillaan tähän alkuun. Kiitos rakas taivaallinen Isä, kiitos, että saamme olla Jeesuksen nimessä, Herra, täällä koolla tänään. Ja kiitos tästä upeasta sunnuntai-aamusta, Herra. Kiitos uskovien yhteydestä, kiitos näistä kauniista lauluista, Herra. Kiitos, että saamme olla täällä kohtaamassa tänään Jeesus sinua ja kiittämässä, Herra, siitä, mitä olet meidän edestä tehnyt. Halleluja, kiitos. Kiitos, että saamme odottaa, Herra, sitä, että sinä pian tulet takaisin. Ja Herra, iloiten, Herra, viedä tätä evankeliumin sanomaa tämän muutoskampanjankin kautta eteenpäin. Isä Jeesuksen nimessä. Oikein, Herra, siunaa kuulijatkin vielä tässä hetkessä. Erityisen ne, jotka eivät, Herra, sinua vielä tunne, niin oikeat sydämet saisi olla, Herra, sinun päin käännyttiin oikein. Isä Jeesuksen nimessä, aamen. Joo. Tosiaan nimi on Matias Valtonen ja moni on varmaan meikäläisen täällä seurakunnan kuviossa tavannutkin ja nähnyt. Ja moni ei varmaan vielä meikäläistä sillä lailla tunne ja kerro hiukan omasta elämästä. On uskovaisen perheen lapsi, luterilainen uskovainen perhe. Ja uskon asiat on ihan pikkupojasta saakka ollut, on lastenraamattua luettu kotona ja on nämä kaikki pyhäkoulukäynnit käyty ja muuta, että on ollut aina sellainen, se on suuri siunaus, on saanut syntyä uskovaisen perheen lapseksi. Ja niin se on itselläkin, että vaikka on uskovaisen perheen lapsi, niin aina ei kuitenkaan ole uskossa sillä välttämättä henkilökohtainen suhde, vaikka se on lapsen uskossa, niin jossain vaiheessa tulee elämässä se niitä hetkiä, jolloin Jumala erityisesti kutsuu. Ja ensimmäisen kerran itse sain niin kuin siellä jo 15-vuotiaana olla niin kuin usein iltaisin isä, kun luki aina raamattua siellä sängyllä ennen kuin meni nukkumaan, niin menin isän viereen sinne pötköttelemään sängylle ja kyselin isältä näistä uskon asioista. Että oli jo vähän itsellä sellainen, niin kuin tässäkin haastattelussa kuulla, että tuli kuoleman pelko, niin itselläkin oli se jo 15-vuotiaana oli kuoleman pelko, että ei hyvän tähden, että mihin sitä joutuu, jos kuolisi ja vaikka nuori kaveri. Ja niistä sitten monesti jatkui ja kauhean etsikon aika oli päällä. Ja me käytiin joinain aina näissä tämmöisissä hengellisissä tilaisuuksissa yhdessä. Yhden kerran oltiin sitten tuossa Mikaelin kirkossa, oli tämä Pirkko Elovaara pitämässä tilaisuutta. Ja siellä sitten, siellä sai olla, niin kuin ihmiset meni rukoiltavaksi. Ja mun tärkein rukousaihe siinä tilaisuudessa oli se, että meni sinne eteen just rukoiltavaksi ja sanoin, että tahtoisin tulla uskoon. Ja niin siitä lähti mun matka Jeesuksen kanssa, mutta ei se kuitenkaan kauas kantanut silloin nuorena, vaikka kävi rippikoulut ja kävin tuossa jossain nuorten illoissakin näissä luterilaiskuvioissa. Niin se vaan menee, että maailman tiet usein houkuttelee ja niin kuin Raamattukin sanoo, että synnistä saa lyhytaikaista nautinto, niin joskus se lyhytaikainen nautinto, niin voi että se tuntuu niin houkuttelevalta ja hyvältä. Ja niin se itselläkin kaveriporukka alkoi pikkuhiljaa elämään ja siinä ei kaikilla, kaikki ei ollutkaan enää niin uskossa, vaikka monilla oli ehkä samaa taustaa, niin vähän lähti nämä alkoholikokeilut ja seurakunnan kuviot alkoi pikkuhiljaa ajautua pois ja oma elämä alkoi enemmän pyöriä siinä, että sanottiin kotona, että mennään nuorten iltaan ja ei mentykään sittenkään, vaan mentiinkin katsoin, että jos alaikäisenä jostain kaljaa saisi kaupasta tai muuta, ja sitten sitä pidettiin maailman suurimpana asiana, kun jostain saatiin joku kaljapullo ostettua, ja sitä sitten Puolalan puistossa hiukan maisteltiin, ja se tuntui jotenkin, että se on jotain ihmeellistä, ja vaikka se ei todellisuudessa anna yhtään mitään, niin siitä niin kuin lähti sellainen erkaantuminen Herran tyköön, ja pikkuhiljaa se, kun synti vaan niin kuin vie pois Jumalan tyköön, niin meikäläinenkin ajautui tosi kauas ja kaikki seurakunnan kuviot jäi
meni monta vuotta, että niin kuin, ehkä joskus iltasin muistirukouksin, ehkä en. Raamattu oli muodon vuoksi yhä pöydällä, mutta sitä ei availtu. Ja siinä sitten niin kuin elämän kuviot alkoi paljon pyöriin tämän niin kuin perus niin kuin tämän ajan nuoren touhut, että ei ehkä elämän katsomus, moni kadulla kun kysyy, että uskotko Jumalaa, niin sanoi, että joo. Ja niin itsekin näin asiat, että usko Jumala, usko Jeesukseen, näin, että näin kaikki on, mutta ei kuitenkaan se ei henkilökohtaisella tasolla, yhteys oli hiipunut ja olin ajautunut pois. Ja Jumala on kuitenkin uskollinen, hän meitä kutsuu monesti ja mulle on jostain syystä mun elämässä toi Mikaelin kirkko, siellä on monenlaista tapahtunut. Olen ollut siellä vahtimestarina monta vuotta. Nyt en enää ollut kylläkään näinä päivinä, mutta nuorempana oli niitä, tein iltahommina. Ja yhden kerran siellä oli sitten, olisiko ollut Ilpoisten piiri tai joku muu tällainen niin kuin vapaiden suuntien tilaisuus siellä. Se oli 2006. Ja oli miksaamassa siellä takana. Ja siellä oli tällainen rukoustilaisuus, todella tämmöistä vapaata, ja siellä alkoi tulemaan profetian sanomia, ja olin itse niin kuin nuorempana kyllä tiesin, että niin kuin tällaista oltiin käyty vanhempien kanssa jossain rukouspiireissä, ja olin siellä nähnyt, miten niin kuin hengenlahjat toimii, ja onhan se erikoista, ja olin sitten siellä takana ihan sillain niin syrjässä, että ketään ei voi nähdä, että siellä ihan hämärässä oli, ja kuinka ollakaan, niin siellä tulee niin kuin eri ihmisille sanomia jonkun tietyn elämäosa-alueen kanssa. Ei ketään osoiteltu sormille, että tämä on sulle vaan. Ja ihminen tiesi sisällään, että tämä kosketti mua ja meni sinne eteen rukoiltavaksi milloin mistäkin. Ja yhtäkkiä tuli sieltä edestä, mä kuulin suoraan sanat mun elämään, että mä oon niin kuin tämmöinen uskovan perheen lapsi on lähtenyt ajautumaan juomaan touhuihin. Ja Herra kutsuu tänään pelastukseen, tänään niin kuin tekemään parannusta ja mulla tuli oikein, ihan kuin joku olisi istunut mun päälle, niin raskas olo oli, ja ajattelin, että ei hyvän tähden, että työkaverit pitää ihan hulluna, ja sitten tonne lähden, että ei varmana mene. Ja niin kävi sitten, että en mennyt, eikä ketään muukaan mennyt sinne. Herra on niin tarkka, että hän tiesi, että se oli just mulle tarkoitettu sanoma. Ja no, tilaisuus jatkui siinä, ja ihmisiä tuli ja meni sinne milloin minkäkin asian kanssa, ja tilaisuuden päätökseksi sitten vielä tuli uudelleen muistutus siitä, että Jumala kutsuu vieläkin yhtä kaveria, joku miettii täällä näin, ja että tuu nyt, tänään on niin kuin Herra kutsuu. Ja mä, ihmispelko oli niin suuri, mä ajattelin, että ei voi mennä, että niin kuin mitään ne työkaveritkin. Niin pienen asian edestä, että työkavereita mietin enemmän kuin itseäni ja omaa iankaikkista, niin kuin mitä mun elämässä, vaan mä mietin niitä toisia, ja niin kova ihmispelko oli, että en mennyt. Ja niin kurja juttu se on, että kun Jumalan kutsun hylkää, niin usein alkaa alamäki siitä. Ja munkin elämässä niin kuin tämä jollain tavalla, niin kuin, koska sanoin niin kuin ei tälle kutsulle, niin syntielämä vei paljon syvemmälle. Että niin kuin tämä juomiskuviot ja muut, niin ne vaan niin kuin, ne lisääntyi moninkertaisesti ja lopulta ajauduin jopa muuttamaan yhden tyttön kanssa avosuhteeseen. Ja kuitenkin elämä oli niin tyhjää ja tiesin sen, että miten, niin kuin, mitä Jumala oli antanut silloin kokea, niin kuin, kun on ollut nuorempana uskossa, millainen rauha silloin oli sisällä ja miten levoton ja turhautunut ja miten se syntielämä ei tarjonnut mitään, se, että ryypättiin ja olevinansa pidettiin sitä baarikulttuuria ja muuta niin hienona, mutta silti sisällä niin kuin aina iltasi oli niin täyttä tyhjää ja joskus sitä oikein niin kuin, elämässä mietti, että onko elämässä mitään järkeä, että onko tätäkö se on nyt vaan niin kuin elämän loppuun saakka. Tätä samaa, että viisikymppisenäkin vielä niin kuin mennään vaan viikonloppusi tonne kuppiloihin istumaan ja sitä samaa litkua vedetään kurkusta alas ja että ei se mitään tarjoa, että seuraavana päivänä paha olo ja harmittaakin vielä, että mitä on tullut edellisenä iltana tehtyä. Ja, että se on sellaista jatkuvaa niin kuin pahan olon kierrettä. Ja kuinka ollakaan, niin ei mennyt kuitenkaan, en joutunut rypemään tässä synnin lätäkössä niin montaa vuotta, vaan jo 2008
tuli oikein kova etsikon aika itselle uudelleen. Jumala oikein laski sydämelle semmoisen hädän omasta niin kuin, mihin sitä on menossa. Ja mä oikein etsiskelin sitä, että mikä elämän tarkoitus on. Ja mietin näitä uskon asioita monena iltana. Oikein koin, että on ihan masentunut, kun on niin paha olla sisällä. Ja muistan, että ajoin tuonne, mä asuin tuolla niin kuin Hannuniitys tai Kurala seudulla ja ajoin sinne Hilan parkkiin. Tai sen kaupan niin kuin parkkihallin katolle yksin illalla ja siellä autossa yksin niin kuin epätoivoisesti rukoilin, että Jumala, tai muista sanoiko Jumala vai Jeesus, että, niin kuin, että auta mua. Ja niin kuin Raamattukin sanoo tähän, että mun mielestä se on niin kuin, Raamattu sana on totta. Ja se niin monesti, mä en ehkä silloin sitä tiennyt, mutta jälkeenpäin kun olen miettinyt, niin Raamatus apostolien teoissa sanotaan, että toinen luku 21, että ja on tapahtuva, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Ja ei ollut turhaa se avun huuto siellä hädän hetkellä Herran puoleen. Osasin sentään kääntyä oikeaan osoitteeseen puoleen. Tässä niin kuin siellä on kysymykset, mihin on matkalla. Ja niin kävi, että ei mennyt aikaakaan muutama viikko tästä, niin serkkumiehen kanssa oltiin muuttamassa mun pikkusiskoa tonne Helsinkiin ja siellä sitten matkalla mietittiin kaksi uskosta osatonta kaveria, kuitenkin uskovan perheen lapsia, miettii siinä matkalla, että kyllä Jumalan kanssa asiat on huonosti, että ei ole kumpikaan ei niin kuin tiedä, että mitä tässä elämässä tekisi ja ei kumpikaan matkalla oikeaan suuntaan, vaan huonot on kuviot. Ja siinä sitten toisiamme evankelioitiin sillä määrin, että päädyttiin, että mennään seurakuntaan ja niin yhdessä kun päätettiin, niin sitten yhdessä mentiin ja me päädyttiin, kysyttiin mun pikkusiskolta vähän neuvoa, kun hän tiesi Turun seurakuntakuvia paremmin, että mihin kannattaisi mennä, niin mentiin tuonne Turun Vapaakirkon nuorten iltaan sitten yhtenä lauantaina silloin syksyllä 2008. Ja kuinka ollakaan, niin Jumalan suunnitelma on äärettömän tarkka ja hän oli juuri ton illan valmistellut ja mun... Ja tämän mun serkkumiehen kanssa, kun mentiin sinne, niin sattui olemaan syntiopetussarjan viimeinen jakso. Ja voi kuinka ne sanat osu siellä niin kohdalla, istuttiin siellä penkillä ja tuntui, että saarnamies puhuu pelkästään mulle. Että, niin kuin, että kui voi tällä ei olla. Että, ja samanlainen olo koin oikein Jumala niin kuin oikein kutsu siinä, että hän, ihan sellainen raskas olo, että tiesin, puhuttiin siellä niin selvästi, että mitä on syntiä. No mulla ei ollut epäselvää, mä tiesin, että synnissä elää, mutta se oli hyvä, että se siellä oikein pistettiin vielä, oikein painettiin, että tiesin, että on Jumalaa vastaan rikkunut, että huorintekijät ja aviorikkojat ja juomarit ja ei peri Jumalan valtakuntaa ja se oli selvä meikäläiselle ja se sattui vielä niin, että en ole muuten muualla tavannut sellaista tapaa, että siellä jaettiin sellaisia pieniä lappusia ja kyniä jokaisen ihmisen käteen ja sinne sai kirjoittaa niin kuin synnit, erilainen synnin tunnustus ja itse kanssa siinä raapustelin siihen paperiin sitten niitä päällimmäisiä syntejä, että mitä siinä, niin siis ei olisi niin pieni lappu, että siihen kun rupeaa lähteä kirjoittamaan, niin eihän se riitä mihinkään, mutta Herra näkee sydämen ja sen asenteen, että on valmis vilpittömästi tunnustaa sen synnin elämässä ja sitten toin se sinne eteen ja sieltä sanottiin, että se on niin kuin sun ja Jumalan välinen asia ja voit tulla rukoiltavaksi sinne eteen ja ja sanotaanko, että se oli mun elämässä käänteen tekevä hetki. Se on, niin kuin Pekka Simojoki laulaa, että se on kaikki tai ei mitään, se on hintana elämän. Ja itse lähdin sillä meiningillä, että kaikki tai ei mitään ja menen sinne eteen rukoiltavaksi. Ja kyllä se on niin kuin ihmeellinen asia, kun Jeesus antaa synnit anteeksi ja saa lähteä iankaikkisuuden tielle. Että oikein kuin kivi putosi sydämeltä, kun sai siellä murtua oikein siellä rukouksessa. En muista ketä siinä mun puolesta rukoili, eikä sillä ole merkitystä, vaan sai olla Jeesuksen kanssa siinä. Kahden ja se oli kyllä hieno hetki elämän ihan siitä lähti sellainen, niin kuin ensinnäkin se ensimmäinen ilta, se oli, ei kaikki ehkä koe sellaista tunnekokemusta, mä koin sen sillä tosi niin kuin suurena häpeninkinä, mutta kuinka ollakaan, niin menin illalla kotiin, ja, tai silloisen kotiin, asuin sellaisen tytön kanssa silloin ja eihän siitä, sehän ei ole Jumalan tahdon mukainen asia, jouduin sitten kovin puntaroimaan asioita, että onko valmis seuraamaan tosiaan Jeesusta, onko valmis maksamaan hintaa ja laittamaan asiat Jumalan kanssa kuntoon. Ja
Koska pelastushan saan tietää, että niin kuin Efesolaiskirjeessäkin sanotaan, että toinen luku ja siitä 18 jakaista eteenpäin, sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja, ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Niin kuin pelastus, Jumala oli valmistanut tämän kaiken, hän on ihmeellinen aikataulu ja sain pelastua, mutta sen jälkeen kuitenkin parannus on tehtävä ja syntielämästä on luovuttava, jos aikoo Jeesusta seurata, se hintaakin pitää maksaa. Ja myös itse näin sen, että en halua mitään pitää, että haluan luopua siitä juomatouhuista ja siitä avosuhteesta ja kaikesta. Ja sain luopua, Herra antoi ihmeellistä voimaa silloin, että sain, ne kaikki jäi ihan nopealla aikataululla. Ja näin ei, jotkut joutuu kamppailemaan jonkun synnin kanssa pidempään. Itsellä Herra vapautti siinä monista asioista. Totta kai prosessi on pitkä, mutta sellaisista ehkä, mitkä päälle päin näkyy, mitkä vie helpommin takaisin sinne. Niin kuin, jos juomistouhujakin jatkaa kovin pitkään, niin äkkiä luisuu pois Herran tyköön. Mutta kiitos, että Herra vapautti niistä. Ja niin kuin apostolien teossa, olen tässä lukenut apostolien tekoja, niin tulee paljon niitä kohtia, mutta siellä on hyviä kohtia. Toisessa luvussa, 38. jakeessa, sanotaan näin, että niin Pietari sanoi heille, tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimen syntienne anteeksi saamiseksi, ja niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Ja tämä on oikeastaan hieno kohta siinä, että sain vuoden päästä siitä uskoontulohetkestä sain käydä kasteella. Ja oikeastaan tulee niin kuin kaksi Raamatun kohtaa tähän niin kuin eritoten just tämä asia, että okei, on saanut synnit anteeksi ja niin päin pois. Mutta tuolla Matteuksen evankeliumissa, jos käännetään sinne, on sellainen kuin 19. luku ja 29. jae, niin on hieno lupaus. On saanut omassa elämässä nähdä, miten nämä lupaukset täyttyy. Ja jokainen, joka on luopunut taloista tai veljistä tai sisarista tai isästä tai äidistä tai lapsista tai pelloista, minun nimeni tähden, on saava moniin verroin takaisin ja perivä iankaikkisen elämän. Ja Jumala hyvä, hän on antanut mulle, niin kuin tuossa aikaisemmin oli se, että on saava Pyhän Hengen lahjan, sain täyttyä muutama vuosi uskoontulon jälkeen Pyhällä Hengellä. Ja myöskin Jumala on siunannut valtavasti, mulla on upea kaunis vaimo tänä päivänä. Ja niin kuin Herra on antanut tosi paljon hyvää takaisin, tai niin kuin, että vaikka on sai luopua totta kai sitä roskasta, ja Herra antoi paljon niin kuin upeita lahjoja tilalle. Mutta se, että tämä iankaikkisosia, minkä takia se on niin tärkeä meidän jokaisen elämän kohdalla, on se, että niin kuin, ei ole mitään muuta tietä taivaaseen. Meilläkin on tässä viimeisen, mitä mä sanoisin, kuukauden aikana on ovikellu soinut jostain syystä nyt kumman tiuhaa on käynyt, Unicefin kaverit pariin otteeseen, varmaan 3 kertaa käynyt, ja Jehovat kävi tuossa jutulla 1 päivä tällä viikolla. Ja kauheasti tuputetaan kaiken näköistä. Ihminen, joka ei tunne, etsi ehkä elämänsä tarkoitusta, niin sieltä tulee Unicefin kaverit. Ei mitään siis, ihan hyvää tietenkin he tarkoittaa ja hyvät tarkoitusperät, mutta ihminen, ketä ei ole uskossa, niin ehkä vaan yrittää täyttää sillä sitä sisäistä tyhjyyttä elämässään sitä, että ei ole vielä niin kuin, että ajattelee Jumalan suhteen, että ehkä niin kuin hyvillä teoilla voin Jumalakin mut pitää hyvänä, kun mä nyt autan tässä rahaa. Tai Jehovien kanssa kun keskustelin, niin heilläkin niin kuin hyvin keskeisenä osana tulee he tarjoista, että omat tehot niillä Jumala hyväksyy. Ja näin on monen muun asian kanssa. Toki ihminen voi täyttää elämänsä jolla ihan täysin muulla, ei tällaisilla ulkoopäin tulevilla tarjouksilla, vaan myös ehkä työnteko voi olla sen elämän, niin kuin, että sillä täytetään sitä paikkaa, mikä kuuluu Jumalalle, tai ehkä urheilu, tai mikä se sitten ikinä onkaan. Mutta kuitenkin Jumala on luonut meidät yhteyteen hänen kanssaan. Ja hän niin paljon meitä on rakastanut, että hän on ollut valmis maksamaan hintaa,
että se yhteys jälleen on saavutettavissa, että se sydän voitaisiin, että Jeesus saa tulla asumaan sinne, ja se on ainut, mikä täyttää sen. Olen omasta elämästäni sanoa sen, että mikään muu ei täytä sitä muu kuin Jeesus, se, että meillä on elävä yhteys Jumalan kanssa. Se on ainut tie isän tykö, niin kuin Jeesus itse sanoi, minä olen tie, totuus ja elämä, ei kukaan tule minun tykö muuten kuin isän tykö muuten kuin minun kauttani. Ja niin se on, että itse asiassa oli hieno hetki eilen, meillä oli työ tämmöinen porukan niin kuin päätösjuhla, ja siellä sitten niin kuin heitin usein, kun näissä on alkoholia mukana näissä työjuhlissa, niin on sitten aina melkein ainoita, ketkä autolla on liikenteessä, ja sitten heitin tuolta Turkuhallilta porukkaa tänne keskustaan, ja he kovin kyseli siinä matkalla sitten, että Matias, tuu meidän kanssa tonne johonkin istumaan vähän, että ei sun tarvii juoda mitään, että me tarjotaan sulle kahvit tai Coca-Colat, ja mietin siinä sitten, että kun en ole pupeissa enkä missään pahemmin käynyt, kun ei ole uskoontulon jälkeen, tosi vähän, kun ei niihin ole mitään tarvetta muuta kuin tällainen evankelioisin merkeissä, eikä sielläkään nyt ihan hirveästi ole tullut käytyä, niin puntaroista ehdotin niille, että no mitä jos mennään tuonne muutoskahvilaan, että se on tuossa keskustassa, mutta ei se heitä oikein lämmittänyt. Että he sanoivat, että jos siellä muutoskahvilassa tarjotaan aina niitä viimeisiä oluita, että hän ottaa aina sen viimeisen ja tämä on nyt se viimeinen. Että heillä oli tällainen, heitä ei sillä lailla kiinnostanut, mutta heitä kuitenkin, he kovin mua pyysi sinne ja mä ajattelin sitten, että kai sitä täytyy kuolla itselleen kerrankin ja astua sen rajan yli, että jos ei he tule meidän kahvilaan, niin täytyy mennä itse sitten. Ja menin pupiin istumaan ja kiitos Herralle, sai avautua näiden, on vuosia ollut näiden niin kuin kavereiden kanssa tehnyt samoja töitä, mutta sellaisia keskusteluja ei ole ennen avautunut. Ne avautuivat vasta siellä pupissa, niinkin hassu ympäristö, mutta se oli heille tuttu ympäristö ja heillä oli paljon kysyttävää. Ja en ole ehkä niihin paras vastaaja, mutta näin sen, että miten moni etsii tässä kaupungissa. Heilläkin oli niin paljon, oli etsitty, yksi työkaveri oli miettinyt jo kaikki mahdolliset läpi, että hän oli kaikki evoluutiokirjat lukenut läpi ja filosofikirjat ja kaiken maailman, mutta ei ollut Raamattua, ei ollut tutkinut vielä. Ja mä sitä vähän kehotin, että sitä kannattaisi katsoa, että jos nämä kaikki muut on jo käyty ja hän niistäkin sanoi, että ei hän oikein mihinkään niistäkään niin kuin lähde allekirjoittaa nimensä alle, että mieluummin niin kuin jatkaa vähän tällaista, että jos jostain löytyisi se oikea ja kuinka ollakaan, niin se on niin kuitenkin, että meillä on se etuoikeus, että meillä on elävä ja voimallinen Jumala, meillä on se elämän sanoma, meillä on se iankaikkisuuden, niin kuin että Jumala on meille antanut etuoikeuden, me saadaan kertoa evankeliumin sanomaa sitä, että Jeesus on tullut antamaan syntisille armahduksen, että meillä on todellinen pelastus. En olisi millään muulla omaa elämääni, en itse itseäni voi pelastaa, vaan Jeesus voi sen tehdä. Ja niin kuin Raamattukin tähän sanoo, että ei ole pelastusta, apostolien teot 4 ja 12, eikä ole pelastusta yhdessäkään toisessa, sillä ei ole taivaan alla muuta nimeä ihmisille annettu, jossa meidän pitäisi pelastumaan. Ja tämän tähden, koska Raamattu sen näin meille todistaa, meillä ei ole. Totisesti tämä on ainut, Jeesus Kristus on meidän pelastajamme, hän on elävä ja hän on voittaja tänäkin päivänä. Ja se, mitä hintaa hän joutui meidänkin, munkin pienimpienkin syntien tähden, vaikka synti on aina synti, ei ole eri, mutta joskus sitä ajattelen ihmiskannalta, niin jokaisen synnin tähden hänen piti käymään ristille. Mä en olisi koskaan voinut täyttää niitä Jumalan kriteereitä, olla synnitön ihminen. Ei ketään meistä, mutta kiitos siitä, että Jeesus oli valmis maksaa hintaa meidän edestä. Oli valmis menemään loppuun asti sen tien, mitä nyt pääsiäisenä me saadaan sanomaan, kuulla ja laulua ja laulaa sitä, että hän on maksanut sen hinnan, hän on lunastanut meidät, hän on Golgatan keskimmäisellä ristillä vuodattanut verensä meidän syntien tähden. Ja niin kuin tähänkin saattaa lainata vielä Raamatusta, ehkä itselle sellaisen hyvän kohdan, Pietarin ensimmäinen kirje ja sieltä ensimmäisestä luvusta.
18 ja 19 jae. Tietäen, ette ole millään katoavaisella, ette hopealla, ettekä kullalla lunastetut turhasta isiltä peritystä vaelluksestanne, vaan Kristuksen kalliilla verellä, niin kuin virheettömän ja tahrattoman karitsan. Ja niin kuin tässä se on niin kuin se hinnan määrä ei voi niin kuin mitata ihmismittapuulla. Se on valtavan kova hinta. En olisi itse, en kuolisi edes minkään hyvän ihmisen puolesta, ehkä on niin itsekäs, että, mutta kyllä Jumalan rakkaus on suuri, että hän meidän edestä oli niin suuren uhrauksen valmis tekemään. Jos et tänään ehkä vielä ole Jeesuksen kanssa sujut, et ole antanut elämääsi Jeesukselle 100%, ehkä olet käynyt seurakunnassa, mäkin kävin silloin nuorena seurakunnassa, mutta ehkä niin kuin joku saattaa vuosikin käydä seurakunnassa tuntematta, olematta, että henkilökohtainen suhde avautuu, niin tänään on siihen mahdollisuus, tänään on sun ilta ensimmäistä kertaa, tai jos haluat uudistaa matkaliittoa, niin tilaisuuden päätteeksi on täällä ihmisiä valmiina tulemaan rukoilemaan sun kanssa. On valmiina johdattamaan sut iankaikkisuuteen johtavalla tiellä, se mikä on Jeesus on sua varten valmistanut. Ja tähän haluan päättää tämän päivän sanan ja hiljennytään tässä yhdessä vielä rukoukseen. Kiitos rakas Jeesus tästä kokouksesta, Herra. Kiitos siitä, että täälläkin joukossa on niitä, Herra, varmasti, ketkä miettii näitä asioita. Ehkä on elämässään monenlaisella asialla yrittänyt täyttää, Herra, sitä tilaa, mikä kuuluu, Herra, sinulle. Oi Jeesus, kosketa juuri näitä henkilöitä, näitä ihmisiä tässä tilassa, Herra. Niitä, ketkä vielä miettii, että onko hinta liian korkea se, että luopua synneistä. Kiitos, Herra, siitä, että sinä olet tullut antaan katkaisemaan synnin siteet ja antamaan täyden vapauden elämään, halleluja, tekemään uuden luomuksen ja antamaan uuden elämän. Kiitos, Jeesus. Oi, Herra, siunaa oikein tämä loppukokous ja kaikki laulut, Herra, mitä lauletaan ja muut. Isä, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. Ymmärrätkö, mitä sinulle on puhuttu? Ehkä mietit Jeesuksen edessä. En ole murhamies. En ole rappioalkoholisti. En ole tehnyt sitä ja sitä syntiä. Eihän minun tarvitse. Mutta Jumala sanoo sinulle, sinun syntisi on ylpeyden synti. Sinä ajattelet ihmisiä ympärilläsi, vaikka et heitä tunne. Mutta katso, minä kutsun sinua. Minä rakastan sinua. Ehkä ajattelet, että minä menen ylpeyteni kanssa taivaan portista sisälle, mutta rakkaani, niin ei tule koskaan käymään. Tule minun eteeni nyt, kun on sinun aikasi. Sinä et ole turhaan tullut tähän tilaisuuteen, vaan Jumala on sinua kutsunut. Katso. Sinun pääsinpäiväsi koittaa kohta. Ota vastaan pelastus ennen kuin se on sinulle liian myöhäistä. Seuraavaksi siltakuoro.